naisten alusasujen erikoisliike. Seinäjoella nyt 13 vuotta, reilu 13 vuotta. No koska tämä on niin kaikkein helpoin paikka asiakkaiden tulla, kun niitä tulee ympäri maakuntia, niin jotenkin tämä on helpompi löytää tähän niin ihan oma kivijalkapaikka. Että täällä on kaikki niin lähellä nämä palvelut. Tämä on niin sellainen tiivistä keskusta ja tässä on kaikki niin periaatteessa hyvin lähellä. Se on mun mielestä niin parasta. Ehkä just eri alojen erikoisliikkeitä, tällaisia pienempiä putikeja ja palveluita tai... Vihreys on se mun mielestä, ja vähän väriä ja vihreyttä enemmän. Sitä kaipaa. Ne tulee tänne asiasta tehdä ja me palvellaan ja passataan ja löydetään se sitten se oikea malli ja se on se pääasia. Ja sitten se valikoima on tietysti tosi laaja, kun on monen ikäisille. Se on se meidän juttu.